Ootteko kuullut tarinaa suuresta tieteilijästä? Oikeesta kirjaviisaasta, joka luennoi sinuhesta. Kriitikosta, joka kertoo teille kaiken kuolleiden talosta. Ja siitä, miltä krokotiilin pyrstö maistuu. Sai tietäjä kutsun saapua viisauttaan jakamaan. Pieneen ja vaatimattomaan kirjallisuustapahtumaan. Saapui hän pieneen kaupunkiin, viisaus mukanaan. Vaan koskaan ei hän lavalle astunutkaan puhumaan. Viisasten juomaa kurkusta kaatui jo ennen kuin hän paikalle saapui. Vaan ei se viisaaksi tehnytkään, vaan alkoi hölskyä lähestäisi pää. Pielisen tietä lähti öllä kulkemaan. Sen jälkeen kukaan ei häntä nähnytkään. Lieksa oli liikaa, lieksa oli liikaa. Viisalle miehelle hetki koitti, vaan poissaolollaan loisti. Tuo kirja viisas suuren kaupungin. Moni hänelle soitti, viesteinkin tavoitta koitti. Vaan oli kadonnut tyystin tuo kirja viisas suuren kaupungin. Ei kuultu Lieksassa sinuhesta, ei kuolleiden talosta. Jäi maistamatta krokotiilin pyrstöt, ei selvinnyt keitä ovat hettiläiset. Selvisikö kirjaviisan kohtalo vai katosiko savuna ilman kuin poltettu talo? Ei nähty miestä enää niillä kylillä, jäljelle jäi vain sitaatti sinuhesta. Elämä on pitkää ja se on täynnä yllätyksiä, mutta se on myös täynnä pettymyksiä. Viisasten juomaa kurkusta kaatui jo ennen kuin hän paikalle saapui. Vaan ei se viisaaksi tehnytkään, vaan alkoi hölskyä lähes täysi pää. Pielisen tietä lähti öllä kulkemaan. Sen jälkeen kukaan ei häntä nähnytkään. Lieksa oli liikaa, lieksa oli liikaa. Viisalle miehelle